Työelämässä alkoholiongelmat saattavat kuitenkin peittyä kovan työtahdin alle ja ihmisten luontaisten taipumusten alle. Monet ihmiset ovat nimittäin niin sanottuja high functioning alkoholistia, jotka peittävät viimeiseen saakka tämän. Ja tietysti myöskin alkoholismin alle liittyy niin paljon semmoista stigmaa, leimautumista, että ihmiset haluavat viimeiseen saakka estää, että työyhteisö ei niin kuin näitä ongelmia näe. Työ on tänä päivänä hirmu suurelta osilta tiimityötä. Aika vähissä on ne työt, mitä tehdään täysin itsenäisesti. Ja silloin, jos sulla on alkoholin kanssa haasteita, se väistämättä johtaa ennemmin tai myöhemmin siihen, että sun työteho laskee. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että ympärillä olevat ihmiset joutuu usein ponnistelemaan kaksin verroin, jotta me saavutetaan ne tavoitteet, mitkä meille yhteisesti on asetettu. Jos tiimissä on alkoholisti, se vaikuttaa koko tiimin toimintaan. Alkoholistilla on hyvin usein sairauspoissaoloja, tai hän saapuu myöhässä tai ei saavu ollenkaan. Ja se aiheuttaa käytännössä sen, että joku joutuu tekemään hänenkin työnsä. Ja tämä aiheuttaa sitten uupumisriskin tiimin muille työntekijöille, koska he saattaa väsyä siihen ja turhautua siihen, että he joutuu jatkuvasti paikkaamaan tai selittelemään jonkun toisen ihmisen menoja. Työtoverin alkoholin käyttö saattaa tuoda hyvin negatiivista ilmapiiriä sinne työpaikalle. Ja se voi tehdä sen myöskin niin sanotusti alitajuisesti, eli työtoverit ei vielä ihan niin kuin tiedä tai osaa sanoa, että mistä on kyse. Työtoveri on vaan poissa paljon, hän on paljon sairauspoissaoloja ja hän ei ehkä suoriudu entisistä töistään niin hyvin kuin ehkä aikaisemmin on suoriutunut, mutta ilmapiiri saattaa olla semmoinen vähän nahkea ja epämiellyttävä, vähän epämääräinen ja kukaan ei oikein osaa sanoa, mistä siinä on kyse. Totta kai se kuormittaa työkavereita myös henkisesti. Heillä on usein huoli siitä, koska työkaveri voi olla ihan hirveän hyvä tyyppi, vaikka hän käyttääkin alkoholia vähän liikaa. Heillä on huoli myös hänen oikeasti hänen niin kuin terveydestään, jaksamisestaan, hänen niin kuin elämästä ylipäätäänkin. Se aiheuttaa, varsinkin jos sulla on niin paljon alkoholin kanssa ongelmia, että se häiritsee sun työn tekemistä, niin se voi aiheuttaa ihan jopa turvallisuusriskejä siellä. Riippuu toki työtehtävästä, mutta varsinkin jos sulla on sattuu, että sä oot päihteiden vaikutuksen alaisena töissä, niin sehän on ihan valtava niin kuin turvallisuusriski, minkä se sitten aiheuttaa. Tai jos sä oot krapulaisena töissä, jolloin sä et ole ihan niin kuin terävimmillä, niin silloin voi tapahtua huomattavasti helpommin niin kuin onnettomuuksia ja tapaturmia, vahinkoja. Ja tämmöinen voi myös kuormittaa sitten tieto siitä, että tämmöinen riski on olemassa, niin se voi kuormittaa työkavereita, lähellä olevia työkavereita henkisesti aika paljonkin itse asiassa.